Meillä on ollut Ombrellossa harjoittelijoita ja opiskelijoita kesätöissä niin paljon, että me on lopetettu laskeminen jo kauan sitten. Opiskelijoilta on yleensä saatu sellaista palautetta, että heiltä on otettu vastaan tasa-arvoisina, ei vain opiskelijoina, vaan tulevina kollegoina. Ja kaikkihan me on joskus oltu vasta-alkajia. Opiskelijoilla ja vastavalmistuneilla on tuoreet tiedot ja uusia ideoita ja kauhean nälkä oppia. Ja sehän on meille kaikille rikkaus, ei uhka. Ombrellossa on aina ollut myös semmoinen aivopesuajatus. Me halutaan näyttää opiskelijoille tai vastavalmistuneille ja tietenkin muillekin, että kuntoutustyötä voi tehdä niin, että on itsellä semmoinen tunne, että on tehnyt työnsä hyvin. Että on semmoinen hallinnan tunne. Ja töissä voi olla kivaa. Ei tarvitse ottaa kesäjuhlia, että töissä olisi kivaa. Itse asiassa meillä ei ole Ombrellossa vielä ikinä ollut kesäjuhlia. Meillä on ollut silti kivaa. Tänä vuonna, kun me täytetään 18, nyt me pidetään ne kesäjuhlat.